tämmöisiä superparkkeja silloin olemassa, kun minä olin sinun ikäisesi. Ei ollenkaan sitä. Sitä vaan juostiin pakoon naapurin vauhkoutunutta sonnia, taikka hypittiin navetan yli siltä heinäpaaleille. No mikä, kuka se nyt siellä? No voi kuule, nyt tuli kiire, kun nyt mun täytyy lähteä, mutta jatketaanko ensi kerralla, joo? Kuka sä oot? Joo, ei. Moro! Kaikki, kohta räjähtää pommi. Nimittäin kipinällä, kun mummo Visko pärähtää käyntiin. Vedestä viiniä. Ei. Nyt olisi kyllä apu tarpeen. Disko kipinässä alle minuutti aikaa. Come on. Erikoisagentti Tuija Mummodiskosta. Takavarikoin tämän kulkuneuvon kipinälle ja sassiin. Mummodiskoon!